Sä oot tulossa. Chabou tulee, Chabou tulee sun perässä hissi. Vittu niin, ha? Hei, sieltä tulee sähkömiehiä. Joku näitä täytyy olla. Mennään Ziplinella jonne. Vai, kämpitäkö täällä? Jäähän tänne. Mähän sit Ziplinen mennä. Pari jäätte varmaan. Joku tulee. Tyhjä hissi. Siinä oli äijä vaan. Täältä tulee tästä hissistä. Fuck, oma. Oot vaan tin. Fuck, oma. Ne kokoitti ampua. Hissi. Kaveri vetää varmaan ziplinella sen saatan. No! Mitä? Mitä helvetti? Hei alhaalla, mennäänkö sinne? Vai tuleeko ne ylhäältä peräti? Tuli täältä portaista taas haulikolla. Kämppiin oikealla, menee takaisin. Kämppiin oikealla. Tule. Ota. No! Mä oon tuttu päähän ja sit se. Näillä oli kaksi. Mistä ne tulee? Ui vittu, siinä on vielä! Tuu spawnaa siihen, saatana. Niin, mutta tätä ylhäällä. Ai! Onko ne piikkoneet tota jotta? On. Ihan varmaan on jotain siellä. Counter attack track on meidän objektiivilla. Niin, tässä on grappling hookku ylös, tässä on vielä sillä kotona. En tii. Mä en kyllä se olekaan grappling hookku. Ja mä en kyllä ne on täällä alhaalla. Hissi! No, odotakko hetki aikaa, kun mä koitan päästä täältä ylös. The revive! Ei takana varo! Ai, mut ei saa niin, tappakaa se. Mä tapoin sen. Revive kitti. Mitä?